Minkälainen harjoitusviikko on ollut? No ihan normaali. Kaikki ihan ok. Alkuviikko oltiin tuossa ulkona ja se vähän rajoittaa tekemistä, mutta nyt tänään ja perjantaina niin mennään sisälle halliin ja päästään hyviin olosuhteisiin ja keskittyin oikeasti niin kuin hyvällä tasolla tai hyvällä tekemisellä tuohon futikseen. Mutta fyysisesti ollaan harjoiteltu hyvin tämä viikko ja kaikki mennyt suunnitelmien mukaan, ettei siinä mitään. It's been really well. I think the boys are all coming together and it's been tough. That's preseason, but it brings the team together. So it's been a good week so far. Ihan hyvä. Ei mitään. Ollut tietysti vähän vaikeuksia ton kentän kanssa, mutta yleisesti ollut ihan hyvä treeniviikko ja eilinen vapaapäivä tuli tarpeen, et noin maanantai tiistait on tosi kovia, niin keskiviikko aina hyvä huilata vähän ja kerätä voimia taas loppuviikolle. Mitäs sulla jäi mieleen ekasta harjoitusottelusta? No se oli tietysti sillai hyvä, että pystyttiin suunnitelman mukaan toteuttamaan se, että pelattiin kahdella eri ryhmällä kummakin yksi puoliaika ja saatiin isolle rintamalle tasaisesti peliaikaa ja kaikki sai hyvää tuntumaa ja on sillain niin kuin valmiita pelaamaan. Et saatiin se eka peli niin sanotusti alta pois kaikilta ja sillain voidaan lähteä nyt eteenpäin kohti liigakappia sitten. Ihan hyvä ekaksi harjoitusotteluksi. Itse pelasin siinä, me vaadittiin koko joukkue puoliajalla ja itse pelasin sen toisen puoliajan. Siinä oli jo KPV alkanut väsähtämään jonkin verran, niin olisi ehkä toivonut niin kuin vähän kovempaa vastusta siinä mielessä, mutta meillä oli tietysti selkeä etu siinä, että saatiin 11 tuoretta jätkää tokalle jaksolle. Mutta ihan hyvä sellainen ekaksi peliksi, että saatiin semmoinen suht rauhallinen alku ja saatiin vähän hiottua kuvioita siinä ihan rauhassa. I think executing what was told or what we practiced the week before leading up to the game, a lot of guys tried to execute exactly what the coaching staff wanted us to do. So it was good to see that everybody's on board and on the same page. No nyt tulee sitten tosi kova haaste vastaan ja sekin on toisaalta tosi kiva juttu, että kovia matseja tulee olemaan kaikki nämä lohkovaiheen pelit ja siinä mielessä saadaan hyviä harjoituksia niistä ja saadaan vähän osvittaa, että missä mennään ja mitä pitää parantaa vielä ennen kauden alkuun. Well, it's new for me, but at the end of the day, it's football. You know, 11 players, one ball, two goals. So it's nothing new, but I think the guys are ready and pumped. I think it's another way for us to showcase what we're gonna bring to the league and send a message early enough to a lot of teams. Tietysti mennään KuPSiin vastaan pelaamaan Kuopioon ja se on tietysti sillai hieno juttu, että päästään heti niin kuin ihan tuohon terävimpään kärkeen niin kuin testaamaan ja katsomaan, että missä mennään tällä hetkellä. Ja se on sillai niin kuin meille varmasti niin kuin hyvä tapahtuma ja opettavainen kokemus, että nähdään tosiaan, missä mennään ja päästään heti niin kuin maistaan sitä, mitä se sitten tulee olemaan. No, yksi Suomen parhaista joukkoista tietysti, että viime vuoden hopeamitalisti ja niin kuin pisti HJK:lle ihan kunnolla kampoihin siinä loppumetreille asti. Tulee erittäin kova peli, mutta myös niin kuin erittäin kiva. Et totta kai hyviä joukkoita vastaan on kiva pelata. Et siinä on hyvin organisoitu joukkue. Vaikea kohdata siinä mielessä, että KuPS osaa hyvin hyödyntää sellaista tietynlaista dynaamista muotoa siinä, että pelaajat vaihtaa paikkoja ja saattaa puolustaa tietyssä muodostelmassa ja sitten hyökätä aivan toisella muodostelmalla, että siitä tulee kiva haaste meille ja että miten me se taklataan ja sitten tietysti myös niin kuin ihan pelaajamateriaaliltaan niin KuPS on ehdottomasti Suomen kärkeä, niin
tosi kiva haaste tulee kyllä lauantaina. I saw them a couple of times here and there, but from what I heard, a really good team. They've been in the league for a long time and there's a good organization there. But as VPS, it's a good team too as well. So I think it's going to be an entertaining game. I'm looking forward to it. No, sillä ei olla niinku tutkittu KuPSia tällä hetkellä vielä, eikä ole niinku tarkoituskaan sillä lailla, että lähdettäisiin niinku valmistautumaan just vaan niinku KuPSia vastaan pelaamaan. Mutta totta kai tiedetään, että sieltä tulee niinku tosi laadukas ryhmä isolla rintamalla. Ja muutenkin tietysti KuPS on vähän niinku valmistautumisessakin meitä edellä, että on jo tuossa ennen jouluakin pelannut jo matseja ja muuta. Sillain lähdetään vähän takamatkalta, mutta ennen kaikkea niinku tärkeää, että tiedetään, että sieltä tulee niinku superlaadukas ryhmä ja koittaa ottaa sit kaikki oppi itselle. No niin. Ja sitten vielä viimeiseksi, niin mikä on Liigacupin tavoitteet? No tavoite tietysti niinku, no aina kun lähdetään pelaamaan, niin tietysti lähdetään pelaamaan voitosta joka peli, se on niinku selvä homma, mutta suoranaista niinku tulostavoitetta ei niinku muuten ole, että pyritään tietysti pelaamaan mahdollisimman paljon hyviä pelejä. Tietysti meille niinku elintärkeä juttu on se, että mitä enemmän me saadaan näitä pelejä, niin tietysti se, että totutaan pelaamaan veikkausliigajoukkueita vastaan ja mahdollisimman laajan rintamalla sitäkin sillä niin kun mietitään pelaajiakin, että niin mahdollisimman moni saa niitä kokemuksia. Ja ennen kaikkea se, että totutaan siihen rytmiin, että kyllä meillä siinä tietysti on opeteltavaa. Well, my goals is to get better every game. Obviously score some goals, help the team, not concede. But all in all, it's a way to see or measure where we at fitness-wise and game-wise and just how we gel as a team. So it's a good way for us to kind of see where we at before we start this the real season.